Julia Sebestien, unkarilaisyleisön lemmikki, johti kisaa lyhytohjelman jälkeen viime vuoden MM3. Tyylikäs luistelija kaikin tavoin. Ja hänellä ei ole mitään muita vaihtoehtoja kuin tehdä tuo täydellinen ohjelma, onnistua kaikessa tänään. Jos mieli mitali pallille. Kolmoissa aukkoon verryttelyksi tuohon. Ja sitten tullaan Lutsiin. Korkea, komea, kolmoisluts-kaksoistulppi yhdistelmä. Ja tässä on temperamenttia ja voimaa Julia Sebestienin luistelussa tangon tahtiin. Siinä joutui helpottamaan nyt Sebestien, unkarilaisyleisö on ehkä tuohon ihan reagoinut, mutta jos vertailee nyt vaikkapa juuri nähtyyn Sokolovan vaikeuteen, niin sitä samaa ei tästä löydy, vaikka erittäin tyylikäs luistelija Sebestien. Hän on vertailussa lähinnä Jelena Liashenkoon, jonka ohjelma oli täysin puhdas, ja siinä mielessä vertailu käy tietysti vasta vapaa-luistelun kakkossijaa pitää. Kyllä, mutta jos hän jää kolmanneksi tässä vapaa-ohjelmassa, myös Sokolova tulee takaa ohi. Yleisö on hiiren hiljaa. Kolmoisflippi, ei vaikeuksia. Ja tulpissa pieni nörtyminen tuossa alastulokaarella, mutta hän saa korjattua sen yhdistelmäksi. Kyllä on tiukka paikka Julia Sebestienillä. Hän selvästi joutuu hieman pinnistämään, mutta selviää siitä kyllä upeasti. Myös esittämisen osalta ohjelma on kyllä korkeatasoinen. Sitten Axel. Ei vaikeuksia. Sarja. Näin Julia Sebestien oman vapaa-ohjelmansa päätöksessä, ja kyllä tämä menee nyt todella tiukaksi, nimittäin Julia Sebestienillä on...